Tsaakkista vaan kaikille teille, se on Tipe ja tässä vähän terveyden asioilla vähän päivitystä. Mä olen päivittäin käynyt 2 kertaa lenkillä. Siinä tulee aika hyvä olo ja mä oon tässä yrittänyt vähän aikaa sitten välttää julkista liikennettä, koska täällä Pieksämäellä on nyt todettu 2 koronatartuntaa. Ja toivottavasti niillä on sitten hyvin asiat. Ja sitten vielä puhutaan alkoholin käytöstä vielä. Tilannepäivitystä, että juonoksen jälkeen en ole ottanut yhtään mitään alkoholia. Ja se on oman terveyden kannalta ihan hyvä juttu. Ei ole edes tehnyt mieli, vaikka ajatuskin huutaisi, että olisipa kaljaa, niin sen korvaan lähdevedellä, mehulla, alkoholittomalla. Ja kahvilla tietenkin. 2 päivänä. Ei kun tässä kerran päivässä otan yhteensä noin 3,5 kupillista kahvia. Ja siinä sitten virtaa on moneksi tunniksi. Ja joka päivä se käy suihkussa ja sitten aikaisin käyn nukkumaan. Ja terveyden kannalta alkoholin pois jättäminen on silleen, että terveys säilyy ja rahatkin säilyy. Lähde vesistä ja halvoista alkoholittomista saa hyvin panttia ja niillä saa hyvin elettyä kanssa. Ja mitäpä muuta tähän tässä? Tarvitsee ihmetellä, että miksi tää on näin vakaa tää video. Välillä keikkuu ylös alsi, koska tästä puuttuu 1 akseli tästä vakaudesta. Eihän siinä. Luonnossa on mukava kävellä. Eikö totta? Miten se ootte teillä kesät ja syksyt menny? Onko mitään puitteita? Ei tässä mitään. Ja tässä vaan testannut tätä gimbalia, mitä hyvin toimii. Tästä vakaimesta tämän joskus reviikankin YouTubeen. Käytän tätä monta kuukautta putkeen, että mitä tästä tulee. Se on Tipe ja minun puolesta se on moi.